Arklubeissa. Tossa. Minkä sä nyt teet? Sipalan palliin. Tarttee se olla. Arklubi. Jep. Luo uusi yhteisö. Einolan talli, Siipolan talli, Einolan palli, ei kun Siipolan palli. Kyllä perustelman yhteisön. Oi, Siipolan palli. Palliut. Oi. Ei mun sun tarvitsee liittyä tänne. Oliko? Ei kun erotaan tää horon tää. Ghost, kuka? Sä sanoit sitä horoksi. Ai kato, sori. No niin, nyt se tuli. Imppäri. Hyvä. Mä en näe tekstiä. Oota, mä koitan osaa omaa. Sä oot tämmönen nainen. Ei oo hyvä. Huippaa päätä. Se oli imppa. Iksä kuvaa. Näytä mulle.